Oikein hyvää iltaa oikein pitkästä aikaa. Kyllä kieltämättä on pikemminkin lahjoituksia tämän jakson nimi, koska yksi isoimmista arkkivihollisimmista on se, kun kaiken maailman kaverit joko ostaa ihan uusia pelejä tai sitten lahjoittelee niitä huonoimpiaan pois. Ja tietenkin siinä sivussa tulee itsekin hankittua kaikenlaista, niin sen voi vaan arvata, että tuleeko niitä pelejä sitten. Puhumattakaan, että ehtiikö niitä kaikkia sitten pelatakaan. Mutta tämä nyt vain keskittyykin siihen varsinaiseen, no onko se nyt hankinta tai lahjoitus, mutta kuitenkin katsaus tähän parin kuukauden aikaiseen aikaan, jonka aikana on tullut saatua kaikenlaisia pelejä, joten eiköhän aleta seulomaan lävitse. No jos vaikka aloitetaan niistä lahjoituksista. Hetkinen, ne on tuolla sivumalla. No laitan tästä vaikka heti. Shadow of the Colossus PS2:lle. Lahjoittajana toimii Ari Pekka. Tämä on oikein kivaa. Minähän pelasin tämän maratonissa, tai siis PS3 HD-version maratonissa tuossa kuukausi sitten. Ja todellakin erinomainen tuotos. AP:llahan näitä nyt oli 3 kappaletta ja nämä on näitä pahvikoteloisia ja tämä nimenomainen kappale on näitä R-kioskin. Mitä nämä nyt oli, oikein näitä on vuokrakappaleita, niin näissä tosiaan ei olekaan manuaalia, vaan näissä on vaan liimattu tommonen printti, missä on kaikki painikkeiden, tai siis niin, näppäimet silleen selostettu, niin no, tuolla on tuo R-printti, vuokrapeli, niin aika halpa siinä mielessä, mutta no niin, näin ilmaiseksi peliksi, niin sisällöllisesti tämä on aivan loistavaa. Tämä on vähän laatikko itsessäänkin vähän kärsinyt, ja muutenkin tämä R-kioskimeinikin on vähän tuommoista, mutta ei voi mitään, mutta jos joskus PS3 hankin, niin ainakin on yksi peli kärki hankintalistoissaan. Sitten lisää PlayStation 2:lle AP:lta taas tämmönen double back, Vice City ja GTA 3. Minä aikoinaan nuorempana pelailin paljon Vice Cityä ja se on aivan huikea peli. Kolmonenhan minulla oli jo PC:lle, mutta oli silleen, no ei tämä nyt silleen boksina ole kummonen, mutta tämmöinen kiva editioni itsessään. Tämmöinen vähän isompia ja onhan tässä kuitenkin kaksi oikeastaan lempi GTA:t. No San Andreas oli kyllä silleen ihan kiva, mutta ehkä en tiedä onko se jotain nostalgia vipaa taas vai mitä, mutta itse ainakin pidän näitä parhaimpina. Chinatown Wars on DS:llä, niin se nyt on pelinen niin kuin loistava siinä mielessä, että se ylipäänsä miten se on kehitetty sille alustalle, että se toimii kyllä ihan mahtavasti siihen nähden, että minkälainen alustus on, mutta siinä ei suoranaisesti ehkä se tarina itsessään niin mahdottomasti kiinnosta. Tai silleen se, mä en ole erissä pelannut sitä, niin se on vähän silleen, no, enpä nyt tiedä. Sekin on vaihteeksi vieläkin kesken, mutta on se yli puolen välin kuitenkin. Ja DS:lle, no, apelta taas vaihteeksi, Broken Sword,
Minulla on se kakkonen tosiaan, oli Bigboxina tuossa PC:llä, ja se on kyllä ihan loppusuorillaan menossa vieläkin. Lähinnä vaan, kun meillä ei ole aikaa ollut virittää tuota konetta telkkariin, että saisin pelattua sen sitten joku kerta loppuun, niin eiköhän se tässä joskus. Niin siinä sitten tuli mieleen, kun Aapela on tämä ollut, niin hän kysyi, että haluanko minä pelata tämän ykkösosan käännöksen DSL, niin kyllähän minä tahdon, ja tätäkään en tosiaan vielä pahemmin kerennyt pelata. Mutta ihan kuriositeettina valottaisi vähän taustoja hahmosta ja muutenkin ykkösenä. En tiedä, hankinko sitä joskus PClle, mutta kiva tämmönen seikkailu kans DSL saada. Sitten jos pysytään vielä konsolialustalla vielä, niin siinä tapauksessa on lahjoituksena Terolta ja Saalilta New Super Mario Bros. 3 Wii. Vielä edelleen näitä essentiaalipelejä, mitä nyt jokaisen tulisi omistaa, mutta itselläni tietenkin on jäänyt vielä, edelleenkin oli välistä jäänyt se. Mutta nyt tässä Mario-huuman alla, Marioita tulee nyt joka tuutista näköjään, niin oli kyllä kiva tämäkin saada. Olen tätä pelattiin viime maratonissakin porukalla, niin olihan se vähän hektistä touhua neljästään, mutta siinä on se juuri onkin sen verran hauskaa sen takia, koska se on ihan, se on joko persestä tai sitten riippuu vaan miten osaa pelata yhteen, kun pelaa, niin kyllä se luonnistuu, mutta ja se vähän riippuu pelaajista. Sitten lahjoituksia Aapelta. Tällä kertaa PClle lisää bigboxeja. XCOM, mikä se oli, Interception. Ja Obsidian. On vähän hämärän peitossa molemmatkin, mutta XCOM kiinnosti lähinnä juurikin sen nimen takia, koska siitähän on vissiin tekeilläkin jo jotain uusia. Ja tai vissiin jotain remakeja, en muista, mutta se nyt ei suoranaisesti edes liitykään siihen XCOM-sarjaan, vaan se on vähän semmoinen irrallisempi ensimmäisen persoonan avaruusshooteri. Ja saas nähdä taas, miten tämänkin kanssa käy, että tuleeko sitä pelattua, mutta sille se kiinnosti, jos se ollenkaan niin kuin on liitoksissa siihen tarinaan, niin kyllä se kiinnostaa, mutta jos se on vaan joku spin-off, niin en sitten tiedä. Pitäisi ottaa ruma vähän paremmin selvä, mutta ilmaisia nämä pelit taas, muuten nämä menee varmaan roskakoriin tai jonnekin. Parempi ottaa. Ja joo, AP tästä mainittikin tosiaan, että tämä niin olisi tämä Obsidian ollut niin jossain niin samassa kunnossa oleva, niin kulkenut johonkin parinkin 100 €, en nyt tiedä ollenkaan, en ole itsekin kahtunut, mutta näin hän sanoi, ja tai oliko jotain, että joku mintti olisi mennyt 200, niin en tiedä sitten tästä. Onko tämä nyt sitten joku kulttipeli? Näyttää semmoiselta 3D-rendatulta point and clickiltä, ja onhan tuo vähän imakka toi ulkoasullinen, niin kuin tuommoista, mikäs vuosi tää on. Eipä nyt Windows 95, eli joo. Ja hehkutetaan, että on groundbreaking 3D graphics. No kyllähän se kieltämättä on siihen aikaan, on ihan hienoa, mutta se, joo. Jos on yhtään vaan ankeampaa animaatio siinä, niin se on kyllä vähän tuskallista aina. Ja yksi, mikä tässä itse noin niin paketissa on vähän, että minkä takia tämä on ylipäänsä Big Box, niin siinä on piruvie tämmönen puhelinluettelo. Onko tämä novelli? Only Official Guide Obsidian, eli tämä on niinku peliopas tässä.
aika lailla. Ihan kiva silleensä, mutta ei piru, että painaa, on iso ja on ihan hirveässä kunnossa. Samoin myös laatikko, koska tuo painaa niin pirusti, niin siltä menee, siinä menee tuossa sisältä nuo... näkyyköhän se tuolla? Siellä on tommonen sisuspahvi, niin se menee ihan myttyyn siellä. Ja sitten on tuplalevy Jewel caseissa on itse pelilevyt sitten. Ja nää nyt tuolla pyörii. Täällä ei pysy kasassa koko laatikko millään ja niinpä niin. Mutta en, I won't blame them. Onhan kiva, että on tämmöstä sisältöäkin, että on itsessään pelissä mukana Game Guide. Sitä sitten lukee tai ei, mutta... mutta tuota vähän epäkäytännöllinen nyt tuohon pakettiin nähden. Hetki, puhelin soi. Soitan nyt takaisin ihan pari minuutin päästä. Hei. Katon nämä kuva video tällä hetkellä. Okei, moi. No niin, takaisin ollaan. Elikkä tosiaan jatkuu. No, PC-linjalla. Tällä kertaa ei ole lahjoitus, yllätys, yllätys. Jotenka itse tuli hankittua Diablo 3. Niitä harvoja Collector's Editioneita, mitä tulee ikinä hankittua, niin... mitä nyt on kuullut juttua, niin se ei suoranaisesti Diablona ole niinkään niin kummoinen. Ja kai se pelinä itsessään on ihan jees ja kivaa. Mutta ei se enää niin pitkään ajan päästä enää dunnu Diablolta. Varsinkaan kun se on niin radikaalisti muuttunut se ulkoasukin. Mutta itse en ole pelannut niinkään pitkälle, että olisi niin kuin nähnyt jotain... isompia alueita siinä silleen, että onko se niinku semmoinen diabolomainen, että regeneroituu niinku aina joka kerta uudet maisemat ja alueet siinä, niin saa nähdä, miksi se muuttuu, mutta... no, sisältöön voidaan pureutua ehkä tarkemmin nyt tässä. Tietenkin itse peli. Hintansa nähden se oli suhteellisen halpa, koska miettii, että tämä itse peli maksaa se 55 €. Niin se ei loppu se siitä niin kuin semmoinen 50 niin kuin oikein liian paha on. Sitten lisäksi siinä sitten. Niin joo, suht edullinen oli 100 niin kuin Collector's Editioniksi. Soundtracki en avannut. Jossain kohtaa. Pitää näin kuunnella, mikä oli jo yhtä hienoja musiikkeja kuin aiemmissa. Making of DVDtä. Sitten tuli Quest päässä ja 2 Diablo 3 ja 2 WoWiin. Julmetun kokoinen artbookki. Se on kiva, kun tuota on niinku tommonen niinku kirja, eikä semmonen niinku minkä mallinen se nyt postcard malli, koska aika, no vaikka se on kiva aina, että on sitä arttia, mutta silleen toisaalta, että kun miettii, että esimerkiksi tuossa Fallout 3:ssakin oli, niin se oli aika pieni loppujen lopuksi se, semmonen. Tuossa sille näkee isommalla detaililla ja tämmöisellä niin tota, sitten kaikki kuvat ja onhan sille näyttävämpiä muutenkin. Ja sitten oli tämä tämmöinen mysteriboksi, minkä sisällä on tämä hieno
Diablon. No nyt on niin paljon hyvä valotus, että ei kyllä hyvä päivä. Mutta saanko minä mistään kulmasta? En saa. No, saatte nähdä sen sitten jostain muualta, mutta ja tosiaankin tuommoinen Diablon pääkallo, missä on se, muista sitä tarkkaa nimeä, mutta sen Diablo kiven tilalla, tai siis se kivi on itsessään USB-tikku, mikä sisältää Diablo 2 lisäosaineen, osineen. Ja sehän siinä hauska onkin, kun kaverit kysyvät, miten pitkällä Diablo, niin mä kysyin, että ai kakkonenko, koska itsehän aloitin pelaamaan sitä uudestaan alusta asti, niin saa nähdä, mitenkä itse kolmosen käy sen työstön suhteen. Niin. Mutta tuommoinen tuli hankittua. Yksi toinenkin asia on siinä, että kun on kuitenkin sen verran kookastua itse boksi, niin ei vaan meinaa mahtua mihinkään. Niin kuin mitkä muut kappelit tällä hetkellä, mutta. Sitten seuraavaksi, no niin, onkin erikoisempi, tai no ei mikään erikoinen, vaan ajattelin liittää tähän videoon myös DVD. Tuli hankittua Tekkaman Blade Complete Collection. Nämä on vielä kaksi viimeistä muoveissa vielä. Complete Collection, kaikki kolme osaa. Tosiaan niin DVD:llä. Tekkaman Blade hän on Tatsunoko versus Capcomissa oleva pelattava hahmo, mikä on tullut ja alkuperää juontaa juurensa just näistä DVD-animeista, jotka on jostain 70-luvulta. Hetkinen, onko näissä? Missä lue? Anyway, jostain 70-luvun. 80-luvun aikaisilta niin kuin anime-sarjasta nimeltä Tekkaman Blade. Ja tosi siinä kun on sitä Tatsunokoa pelannut, Tatsunoko versus Capcomia, niin olen tykästynyt sen verran siihen Tekkaman Bladeen, niin ajattelin vähän vaan sivistysmielessä katsoista, että mitä hän on miehiään taustoilta ja mikä sen tarina on tarkemmin, niin kyllä ainakin tähän asti on niin kuin ihan mukavalta näyttänyt. Onhan se tietenkin semmoista 70-luvun meininkiä se anime siinä, mutta että ei ole paha, upean näköinen setti kaikkiaan siinä. Se aukeaa tälleen pystysuunnassa, noin, ja sitten siinä on kolme levyä. Yhteensähän tässä on parikymmentä tuntia tätä matskua, niin kyllä siinä riittää. Saa nähdä, että tuleeko joskus hankittua niitä, mikä se oli se tiimi nimeltään, missin kuuluu näitä John the Swan ja Kenji Eagle ja oliko se Gashan siinä samassa vai oliko se sillä oma sarjassa, mutta anyways. Aivan, olisi kiva tutustua tarkemmin näihin Tatsunokun hahmoihin ja sarjoihin. Ehdottomasti. Mutta viimeinkin, kun sain nyt tämän parin kuukauden kulutusjuon seulottua läpi, niin voinkin nyt jälleen kiittää katsomisesta. Ja eiköhän me nähdä, no toivottavasti ei ihan kahden kuukauden päästä, mutta semmoiseen mukavaan tahtiin, että miten näitä pelejä tulee, kun nyttenkään ei oikein mennä muistaa, että mitä kaikkea sitä on tullut saatua lähinnä tällä kertaa. Mutta jos
ainakin tähän omaan peliostotahtiin nähden, niin ei kyllä pitäisi liikaa olla tiedossa pelejä. Ainakaan näin kesän osalta. Syksyllä sitten voi olla vähän eri meininki, mutta jospa nyt näillä pärjätään tämä kesäaika, niin kiitän siis edelleen ja kiitän ja kumarran ja nähdäänpä siis taas joskus. Heip heip.